Tänään meillä on teemana koti ja asuminen ja mikä on vikana kotona. Ja Elena, sä olit jo tuossa, mikäs päivä meillä oli tunti, muistatko? Oliko... Kyllä. Anteeksi? Oliko meillä torstaina tunti, muistatko? Kyllä, kyllä. Joo, no minä kuuntelin. Pieni aika. No niin, joo. Nyt ehkä pääset puhumaan enemmän, niin otetaan vähän samaa. Meillä ei ollut paljon aikaa silloin, emme ehtineet kaikkia. Elena, kun sä katsot tästä sanalistaa, mä voin laittaa vähän isompi, niin onko tässä joku sellainen sana, jota et tiedä? Haluatko kysyä joku sana? Ja Lucy, voit katsoa myös. Joo. Onko joku uusi sana? Palasjälki. Jos on varvasti palasjälki, ei? Ei ole varashälytin, vaan jos tulipalo. Joo. Joo. Jos esimerkiksi yöllä joku elektroniikka menee sekaisin ja sitten syttyy tulipalo, niin sitten tulee alarmi. Tulee kyllä. Iso ääni sieltä. Onko sinulla kotona palohälytin? Kyllä, kyllä. On. Mä ajattelen, että pakko joka kodissa. Kyllä, no Suomessa on pakko. Niin, kyllä. Kotona. Joo. Kuinka monta sinulla on? Yksi. Joo. Minulla on kotona palohälytin. Minulla, kun minulla on 3 kerrosta, minulla on vanha puutalo, vanha omakotitalo, niin minulla on monta. Joka kerroksessa on palohälytin. Onko Lucy sulla palohälytin? Joo, se on isännöitsijä. Joo. Osti sen, kyllä. Onko tässä, Lucy, sulle joku uusi sana? Jos se ei sano isyjä, en tiedä mikä sana, mikä se tarkoittaa. Joo, okei. Muistatko, Elena, mikä on isännöitsijä? No, isännöitsijä on... ammatti ja mies, hän on vastata korjaustaloja tai viikkotaloja, iso viikka. Talon mies on vasta pieni viikka. Joo. Okei. Onko... sulla ollut, Lucy, asiaa isännöitsijälle joskus? Joo, kotona kyllä, aina kyllä kotona on. Joo, niin ainakin just niin, tällä viikolla on korjannut, on tullut puhdistamaan kaikki, mitä se toi tuuli, mitä toi... liesituuletin. Joo, tuuletin, joo. Tuuletin, ja viime kuussa on käynyt minun pukimies. Aha. Tai, niin, on korjannut paljon. Sulla on siis putkiremontti. Putkiremontti on ollut, joo. Joo, ja isännöitsijä, jos on vuokra-asunto, ja jos on kerrostalo, niin usein isännöitsijä organisoi putkiremontin. Oliko paha? Missä sä kävit suihkussa? Ei, se oli, mä olin töissä silloin, kun he tuli. Ei, mä olin kotona, mutta se ei kestänyt koko. Joo, okei, se oli pieni putkiremontti sitten. Joo, mutta kaikki vessa, kaikki tuohon. Joo. Se on aina hankalaa, koska sitten ei voi käydä suihkussa ja vessassa usein. Joo. Täällä oli nyt, me puhuttiin torstaina vähän tästä,
Nyt otetaan toinen sivu. Ja täällä on esimerkiksi vaikka tuo kuva, mistä emme ole vielä puhuneet. Lucy, jos tämä tarvitsee remonttia, niin mikä ongelma, mikä on vikana? Vikana mä näen, että sitten se pitää mällätä ja minun ikkuna minun se pitää korjata. Se on vähän, en mä tiedä, se on vähän vanha ja näitä muilta kunnossa. Eivät ole hyvässä kunnossa, kyllä. Ne pitää maalata ja korjata. Ja mikä ongelma, jos sieltä tulee kauhean paljon kylmää ilmaa sisään? Eli siellä kuolemaa. Joo, mutta mikä se on se sana? Anteeksi? Esimerkiksi on talvi ja on -30 astetta pakkasta ja sieltä ikkunan välistä tulee kylmää. Niin. Mikä se on? Mitä tekee? Tiedätkö? Tuli kylmä. Niin, kyllä sä voit sä sanoa, että ikkunasta tulee kylmää ilmaa. Mutta mä sanoisin, että ikkunasta vetää. Ai joo, vetää ja se voi tulla homeilta. Ja... Kyllä, joo. Voi olla hometta myös sellaista vihreää tai vähän sinistä. Niin. Tulee myös vettä sieltä sisälle, joo. Kyllä. Mitä sä teet, jos sun ikkunasta vetää? Ikkunassa pitää soittaa huoltomiehen tai joku. Pitää hoitamaan joo. Niitä. Joo. Sä soitat huoltomiehelle, että hän tulee korjaamaan. Joo. Ja sitten sellainen, tiedätkö, sinne ikkunan väliin tulee sellainen plastiikka. Mikä se on? Sitä en osaa sanoa, olen nähnyt, mutta en osaa sanoa. Sitten en tiedä, mikä nimeä se on. Tiiviste. Mitä? Pilvistä? Tiiviste. Joo, hän laittaa tiivisteen. Kyllä, joo. Okay. Ja myös esimerkiksi sun autossa oven siellä reunoissa on tiivisteet, mutta ikkunan oven välissä. Se on ihan hyvä sana tietää. Joskus tarvitset rautakaupasta tiiviste. Kyllä, hyvä. Kiitoksia. Ja Elenalle katsotaas, mennään vielä vähän eteenpäin, niin otetaan täältä tällainen sivu. Ja nämä me katsottiin tiistaina, mutta ei oteta tuoltakaan. Tehdään niin, Elena, että sä keksit jonkun ongelman. Se voi olla ihan mikä vaan ongelma kotona. Ja sä soitat mun, mä olen nyt huoltomies. Joo. Soitat mulle. Joo. No hei, olen Jelena Šemekina. Minulla on pieni vika kotona. Keitessä on vesihana, on tukassa. Ei. Aha. Vuotta vettä. Toi on myös, Elena, hyvä. On tukossa. Joo. Kumpi vaan. Vuotaa vettä. Voi. Kyllä. Joo. Ahaa, no mä tulen heti katsomaan. Milloin sulle sopii? Sopiiko sulle heti? Minulle kaikki sopii, koska minulla tänään kotona joka päivä. Joo, ja sä voit sanoa, että koska ei ulos, tänään... ei ulos, kyllä. Joo,
Joo, olen koko ajan tänään. Kyllä, koko ajan, kyllä. Selvä, mä tulen sitten. Kiitos toivosta. Joo. Kiitoksia. Joo, sellainen vika, että on ihan hyvä, että tulen ihan heti. Hei hei. Hei hei, kiitoksia. Ja Osman tuli mukaan. Moikka Osman. Tervetuloa. Kiitos, moikka. Haluatko puhua myös? Joo, haluan, mutta tulin vähän myöhemmin. Ja... Joo, ei haittaa. Mä jouduin vähän vaihtamaan aikataulua nopeasti, koska mulle tulee vieraita tuossa. Mun isä ja äiti tulee, niin aikaistin vähän. Otetaan Osman sulle. Täällä on vessa. Tässä on erilaisia ongelmia. Elena antoi hyvän esimerkin tuolta, mitä sanot. Nyt sulla on vessassa tällainen ongelma ja mä olen sun huoltomies. Sä voit valita, mikä näistä ongelmista sulla on. Ja soitat mulle. Joo. Marjan huoltofirma, huomenta. Huomenta, hei. Täällä on Osman ja meillä on meidän... Vesihän on rikki ja vettä vuotaa ja voitteko tulla korjaamaan? Joo, kyllä mä voin tulla. Milloin sulle sopii, että mä tulisin korjaamaan sen? Ja sopiiko päästä? Kello 11 silloin kotona on mun voimut. Okei, vaimo on kotona. Joo, vaimo silloin ja olin töissä. Joo, sanotko vielä teidän osoitteen, niin mä löydän sinne. Taikka mä tiedän osoitteen, mutta sanot talon ja rapun numero. Ja osoite on Itsenäisyyden katu 11. Joo, ja? Rappu 59. Rappu 59, entäs asunnon numero? Asunnon numero 32 asunnon numero. Selvä, okei. No niin, minä tulen sitten 11. Kiitos sinulle. Kiitos. Osman, ymmärrätkö kaikki, mitä tässä on? Pönttö on tukossa, viemäri haisee, pöntössä ei ole vettä. Hana vuotaa tai kaakeli on irti. Joo, ymmärsin. Kaikki ymmärsin. Tosi hyvä. Kiitoksia. Sanoit ymmärsin. Kiitos sulle. Joo. Entäs Lusi, sulla on nyt saunassa ongelmia. Mä olen taas huoltofirmassa, eli Marjan huolto. Huomenta. Hyvä huomenta. Täällä on Lusi ja Purane. Hei, mä soitin, koska meidän sauna ei lämpöä toimi, ei lämpene, ja yritänyt monta kertaa, mutta se tulee päälle, mutta ei lämpene. Voisiko tulla kysymään? Joo, sitten ei varmasti ole siellä sulake palanut, koska jos se kerran menee päälle, mutta ei lämpene. Joo. Mites te olette kotona? Milloin mä voisin tulla? Esimerkiksi me huomenna olemme toissa, mutta keskiviikko olen vapaalla, sitten kyllä se, että keskiviikko ei mihin, vaan mä olen kotona koko päivä kuitenkin. Sopisiko keskiviikkona vaikka 2 päivällä? Kyllä sopii mulle. Joo. Hyvä. Mä tulen keskiviikkona 2. Joo. Kiitos. Ja mä laitan tähän vielä, olen kotona koko päivän tai koko ajan. Osoite on sitten Joujentie 13B. Joo, 13B. Hyvä juttu. Ja mä saan tästä sinun soitosta sun puhelinnumeron, jos tulee jotakin muutoksia. Hyvä. No niin, nähdään.
Nähdään. Kiitos. Lucy, tässä on muita saunaprobleemia. Ymmärrätkö, mitä nämä tarkoittaa? Joo. Okei. Joo, tietää. Joo. Mä tässä kertoo kaikki. Joo, ei tarvitse kaikkia kertoa, mutta kerro, mitä toi tarkoittaa, että kaato on väärään suuntaan. Tää on vaikea. Kaato on väärään suuntaan. Kaato tarkoittaa kaato, sitten kaato on as... Mutta miten se voi olla väärän suunta, jos se kaato on kaato? No, joo, se, niin kuin se puhutaan, tämä on vähän sellainen rakennusterminologia, eli se vesi saunasta, se ei mene viemäriin, vaan niin. Se menee pois, se menee väärään paikkaan, eli se vesi sieltä saunasta ei mene oikeaan suuntaan, jos sä heität vettä. Okei, okay, joo. Niin, eli kaato on väärään suuntaan silloin, ja silloin se lattia on väärin rakennettu. Joo, sitä se menee, että se menee, ei, se menee takaisin, ei liukka, tai ei, mitä mä voin sanoa. Joo, mä ymmärrän. Okay. Joo, se vesi ei valu pois sieltä, vaan sun täytyy... Ei valu, joo. Niin, okay. Lastalla esimerkiksi ottaa se vesi pois sieltä. Okei. Okay. Hyvä, kiitoksia. Elena, sulla on keittiö. Joo. Päivää. Miten voi auttaa? Päivää. No, minulla on jakatie, ei villene. Jakatie on vanha, oli kuusi vuotta, käytetty. Joo, käytetty. Joo, kyllä. Eli jääkaappi ei viilennä sulla. Joo, okei. Okay. Mitä sä ajattelet? Haluatko sä, että se korjataan vai olisiko aika vaihtaa uusi jääkaappi? No, minulle sopii vaihtaa. Joo. Koska ruoka on pian... Voi. Ei korjus. En tiedä. Huone. Kohta. Huonempi, eli... Joo, se on ihan hyvä. Ruoka menee, niin, ruoka menee huonoksi, tai mä sanoisin, joo, että ruoka menee pilalle. Siitä tulee paha haju. Joo, okei. Okay. Niin. Se voi olla ehkä hyvä idea, että me vaihdetaan sulle uusi jääkaappi. Kyllä, minulla on osoite Pormestarin katu 3E54. Kyllä. Kiitoksia. Oletko sä huomenna kotona? Mä luulen, että meillä on tuossa varastossa on yksi. Kyllä, minulla sopii. Joo, okei. Okay. Nähdään huomenna sitten. Kiitos. Okay. Joo. Nyt hei Elena, katso vielä. Tässä on muutama muu ongelma, mitä voi olla keittiössä. Ymmärrätkö kaikki? Keittiön kaapit ovat kuhintuneet. Joo. En ymmärrä. Eli siellä se kolhu on sellainen, että jos vaikka puoli osuu, niin siellä on vähän ruma, vähän musta jälki, tai se on vähän, kyllä. Paljon rikki, mutta ei kaunis. Joo, selvä. Joo,
se joo, olla. Kaikki ymmärrän, joo. Joo, jos on keittiön kaapit kolhiintuneet, niin mitä sä teet? Kutsutko sä korjausmiehen? Kyllä, kyllä. Joo, se on ehkä sellainen, että on vaikea itse korjata. Kyllä. Isompi ongelma on, että lattian sisällä on vettä. Lattian on mennyt kosteutta. Mitä teet? Ja kaapissa sisällä on? Lattia. Voi olla, että jääkaapista tulee. Ja suora lattialle. Niin, ja se menee sinne lattian sisälle. Kyllä. No, se on tarvitse vaihtaa. Kyllä. Joo, voi olla, että lattia täytyy vaihtaa. Joo. Ja ehkä jääkaappi. Kyllä. Täytyy kyllä. Vaihtaa, ehkä, jos on rikki. Kyllä. Voihan se olla, että se on vain sulake pois tai joku pieni. Joo, kyllä. Hyvä. Kiitos, Elena. Kiitos. Vielä täällä on Osman sulle yksi tilanne tai yksi huone. Täällä on, voit ottaa olohuoneen tai makuuhuoneen. Mikä ongelma sulla on? Mä en näe mitään kuvat tuosta, mutta voisitko valita uuden? Täällä ei ole kuvaa, täällä on... Etkö näe tekstiä? Mä näin vähän vasemmalle, mutta ei kokonaan. Joo. Näkyykö nyt, jos mä laitan olohuone? Tapetti on huonossa kunnossa. Joo, nyt mä näin. Okei, joo. Päivää, mikä ongelma sulla on olohuoneessa? Täällä mä ostin uuden sohvat. Aha. Ja mun olohuone ei mahdu. Voisitko tulla ja neuvoa? Haluatko sä tehdä isompi olohuone? Joo, vähän. Joo, mun olohuoneeseen. Joo, mä haluan laajentaa mun olohuonetta. Haluatko sä ottaa yhden seinän pois? Se olisi hyvä. Joo, yhden seinän. Joo. No nyt mun täytyy kysyä sun vuokranantajalta tätä asiaa, että onko se mahdollista vai ei. Joo, ehkä, mutta haluan purkaa yhden seinän. Uuden seinän. Niin, joskus se on mahdollista, mutta mun täytyy ensin tarkistaa. Ja mä soitan sulle sitten uudestaan tähän samaan puhelinnumeroon. Omistaja, eli vuokranantaja. Kyllä, joo. Hyvä. Selvä. Hyvä, kiitoksia Osman. Kiitos. Kiitoksia. Ja otetaan vielä Lusille autotalli. Lusi. Onko sulla oikeasti autotalli? Ootas Lusi, mä avaan sun mikrofonin. On. Joo, okei. Sun autotallissa on nyt probleema. Miten mä voin auttaa? Oikeasti on probleema. No, millainen? Joo, lattia on murtunut, seinä on huonossa maalissa ja ei ole sitä nyt. Joo, se ei ole sallittu tilaa hiljaa. Joo. Niin, hei, kyllä. Joo, ja sä haluaisit sinne uutta säilytystilaa. Pitää siivota ensin, koska miehenillä on iso sopu siellä, ei koskaan loida mitään. Ja... Okei, okay, joo. Ja sille ei mahdu yhtä mitään, koska se pitää ensin järjestää. Joo, yhtään mitään. Joo, no mutta se on ihan mahdollista
että sinne rakennetaan hyllyjä, jos vaan sitten ensin siivoat, niin otatko sä uudestaan yhteyttä sitten, kun siivous on tehnyt, vai haluatko sinä ostaa meiltä siivoojan? Joo, halusin ostaa halusin ostaa siivoojia, koska se pitää, se on hyllyä, niin on hylly, on hyllyä paljon. Joo. Mutta se pitää, mä ostan vaikka siivoojia, koska se pitää järjestää. Joo. Niin. Okei. Okay. Joo. Selvä juttu. Meidän kautta kyllä voi tilata siivoojan. Milloin sinä haluat, että siivooja tulee? Torstai. Joo. Aamulla sopii hyvin. Okei, mä tarkistan, että onko meidän lissu vapaa torstaina aamulla. Ja minä varmistan sinulle tekstiviestillä. Okei, joo. Joo, okei. Tehdään sillä tavalla ja se menee tuntiveloituksena. Joo. Ja sitten katsotaan, kun siivous on tehnyt, tarvitaanko uusia hyllyjä. Joo, onko se maassa se tuntia? Kyllä, joo, kyllä. Se on 50 euroa tunti. No, aika kallis. Joo. Joo, mutta sitten tulee tosi hyvä, hyvä ja siisti autotalli. Joo, se on niin pääasia kyllä. Joo. Okei. Okay. Mm-hmm. Mutta vielä sinä voit harkita. Minä tarkistan, minä lähetän sinulle tekstiviestin ja jos se sinulle sopii, vastaat ok. Jos ei, niin sitten katsotaan toisen kerran. Joo, okei, okay, kyllä. Se käy mulle. Joo, hyvä. Kiitoksia. Kiitos, kiitos. Kiitos teille. Joo. No niin, nyt mä luulen, että me treenasimme kodin vikatilanteita vähän aikaa. Tuleeko teille jotakin kysymyksiä, Elena, Osman, Lucy? Onko joku vielä, mitä haluatte kysyä? Onko Elena kaikki hyvin? Kyllä. Joo. Onko sinulla nyt kotona vikana jotakin? No joskus. Joo, mutta ei nyt. Ei nyt. Joo, okei. Okay. Tosi hyvä juttu. Toivottavasti ei tulekaan. Kyllä. Joo. Entäs Osman, haluatko kysyä jotakin? Ei. Mulla ei ole kysymystä, mutta... Ja tällä hetkellä mulla ei ole mitään ongelmia kotona. Oikein hyvä, tosi hyvä. Selvä juttu. Entäs Lucy, onko kysymys vielä lopuksi? Mulla oli se oven hälytys, milloin tällä viikolla on tullut korjaamaan ja päivitän sen oven hälytys. Okei, joo. Eli sulla on ollut, onko se niinku ovikello? No se... Ei, se on sisään, ei, se on alarmi, mä tiedän, mikä se Suomessa on. Se on hälytys. Hälytys on. Joo, ovihälytys, joo. Ja se on korjattu, sanoitko 3 kertaa? Hälytys, joo, se. Joo. Tällä viikolla. Se on tullut 3 kertaa tällä viikolla. Ette tuli päivittää, että tällä viikolla vai kerran vai korjaamaan ja laittaa kameravalvonta myös sitten. Okei, okay. Se on sellainen niin kuin varashälytys ehkä. Varashälytys, eli jos tulee joku kriminaali sisään, niin... Joo, okei, okay. Kyllä. Eli se on sellainen suoja, voi olla verisure tai joku suojasysteemi. Mitä se oikea nimi on? Onko se talon hälytys se tai mitä se? Varashälytys, taikka se voi olla se instrumentti tai se sellainen laatikko siellä, se voi olla varashälytin. Okay. Joo. Siinä on sellainen tunnistuslaite tai sitten siellä voi olla myös palohälytin, kosteushälytin. Mutta varashälytin tai varashälytyssysteemi. Okei, varashälytys.
Minä katson nyt on patteri vettä vuotta. Mihin minulla soittaa? Voi ei. Pieni, no как, ei viahan vettä. Vähän. Joo, viahan vettä. Joka päivä. No minä nyt katson. Patteri. Sulla, joo. Sitten soita. Onko sulla vuokranantajalle soita. Onko sulla talonmies siellä? Ei. Ostaa vuokranantaja. Joo. Varmasti on hyvä soittaa vuokranantajalle. Vuokranantajalle, selvä. Joo, kyllä. Tai sitten jos... Toisissa taloissa voi olla huoltomies, talonmies. Kyllä, joo. Jos sulla ei ole sellaista, niin... Soitan huomenna. Soita, voi. Toivottavasti... Karastat. Niin. Toivottavasti se on pian kunnossa. Kyllä, joo. No niin. Hei, kiitos paljon. Kiitos. Ja Elena ja Osman. Oikein hyvää sunnuntaipäivää. Joo, näytän. Kiitos. Moi moi. Kiitos. Moi moi. Moikka. Nähdään. Moi moi. Moikka. Päivä.